Tere, se on Raatukainen tässä. Intro toisessa päässä. House of Ashes. Nyt mennään. Pikku välivideo tuossa kerkesi tulla. Pikku hässä lästä oli, mutta tähänhän me suurin piirtein jäätiin. Hän tuli seuraksemme taas. Ja nyt itse asiassa hän on intro. Terve vaan. No niin, nyt täällä valmiina. Okei, hienoa. Terve vaan meikäläisen puolestakin sinne Raatukaisen katsojille. Ja taas ollaan luolassa. Kuinka sattukin? Joo, saa nähdä, päästäänkö tältä ikinä pois. En usko. Examen! Sulla siellä examine? Yes. But I am waiting for you. What are you doing? I am trying to move a mug. And see a map. Ooh. Sulla on siellä oikeekin tärkeä tehtävä menossa. Joo, mä näin joku mahtavan kartan, mihin oli joku fake dig site merkitty. Okei, nyt tapahtuu jotain. Ihan brand new radio. Tuo olisi Project Zomboidissa kovaa kamaa, tommonen radio. Aivan totta. Mainos, pelatkaa. Maailman paras selviytymispeli, just saying. Hyvä tietää, kiitos. Safer inside. Thank you. Good job, Sergeant. Mitä kehuuko Erik? Se heittää röykiksi toi. Kato joo. Those things. Mutta ei kai Erik nyt vaan kehunut tota kaveria, kehas vahingossa. Me ei tuomita ketä. Älä nyt sytytä sitä röökiä, räjähtää koko helvetin luola. Mä ajattelin, että se antaa tulta. Eikö mukaan anta? Pitäis tommonen mikrofoni saada näihin äänityshommiin, jos aika leukka. Kyllä. Mikäs mikki sulla muuten on? Äänimiehenä kiinnostaa. Siis mulla on tää Elgato Wave 1, tää on tosi näppärä ja pieni ja tota sopii näin mun tarpeisiin. Just tänään kävin hakeen siihen noin shock mountit ja pop filterit ja ton uuden ton boom armin, nyt on hyvä meininki. Ai että. Jo poika sai ton Blue Yetin, se oli sitä himoinnun, niin. Mutta hyvä on sitten. Joo, sehän on hyvä. Paljon on menneet eteenpäin viime vuosina, no ihan uspimmikin. Niin on joo. Lauluhommissa mä käytin sitä D5 AKG:ltä, sekin oli ihan hyvä. Joo. Mutta ilmeisen hyvältä se sinne päin kuulostaa kuitenkin, että ihan asiallinen laite on. Kyllä ne on kaikki, mitä on kattonut ja tupetteja, striimaajien mikkejä, että harvalla mitään äänikortteja tai muita kummosia edes on, ja varsin hyvältä kuulostaa nykyään. Kyllä. Varta vasten tähän tarkoitukseen tehtyjä kuitenkin. Vähän menee nyt off topic, mutta mikä sulla itellä on? Rode NT1. Konkkamikki. Yleishyödyllinen kaikkeen äänittämiseen. Kyllä, musiikkimies. Smarni. Anna shufti ruulbeana ja duul. Uetel tuahen. Joo, ei ideaalleen tähän striimaamishommaan, mutta niin yleishyödyllinen kaikkeen muuhun, että jos yksi mikki pitää olla. Kyllä. Moilanak. Uhedil nafsak. أنا حاضر. Smells like confrontation pretty soon. I think so, man. Yeah. Shut it up. Mutta kohtaaminen kenen tai minkä kanssa? Tota ei varmaan kukaan kuullut. Is that transmitter working now? Juu, he. Mä
Mä eniten mietityt tässä aikossa koskaan sitä röökiä sytytettyä. Ei varmaan sitten. Ei saa radioa korjattua, niin kikset päällä kyllä ei varmasti. Niin ja salarakaskin tippu sinne monttuun. Mhm. Hello. Täytyy olla tarkkana, jos joutuu taas ampumishomma. Eli pakko vie sotia toisiaan vastaan. Kyllä. Se oli intro-homma. Osuitko? En oo ihan varma. Punaiseksi meni kyllä kursori, että ehkä. Mm-hmm. Kai sekin oli oma, jota mä ammuin. Joo, täällä kans meni punaiseksi. Ilmeisesti se joutuu perääntyy vähän, jos menee punaiseksi. Joo, kyllä. Onnistuneesti selvästi etenemme. Mutta mitä tekee Ratsukainen? Ei näköjään mitään, koska... Intro hoit. I don't have a clear shot. Okei, nyt on ehkä tärkeä quick time eventti, jos se tulee mulle. Se on jännittävä. Nyt vedin kyllä ihan munkilla painoin. Painoin jo nappia ennen kuin näkyy mitään punaa. Jostain syystä, kun mä pelaan tuolla Nikillä, niin mulle ei koskaan mene ohi noi napautukset. Joo, ei mennyt nyt itelläkään yhtään. Mä vaan yritin pitää Merviniä niinku hiljaa, en muuta. Se tulee kummittelemaan kyllä pitkään. Kyllä joo. Onpahan kontenttia. Mm-hmm. Se oli aika murhaava jakso. Jätkä teki mitä teki ja mulla vähän Erik flippasi siellä. Joo, kyllä. Rachel? Rachel? What? Say what? Ihan hyvässä hapeessa. On joo, mut se paikka, kurkkasitko mun videon, kun missä se kahlas? En muuten kurkannut. Oli täysin tarkoitus tehdä se, aion tehdä sen kyllä. Haluan nähdä nyt kyllä ehdottomasti Erikin ja Rachelin ensimmäisen kohtaamisen. Sama, ja se on vasta huomenna tubessakin se jakso, että sä voin uudestaan katsoa. Ahai vaan, no siitähän se katoi jo. Nimenomaan. Oho, nyt on päätöksiä kyllä meikällä. Mitä tekee Erik? Erik tekee kontenttia. Ai. Teki Will Smithit. That's the best hey, you got. Hey, why you hit me, man? Stop it! I know it's him, Rach. I know. You better step off before I start swinging. Colonel or no colonel? Joo, Nikki, ei paljon kiinnosta, onko se oma vai ei? Ja kyllä mulla on ihan toiveena tässä, että Erik ottaisi vähän pannua sen nyt. Joo, nyt tulee täältä kanssa. Nyt tulee täältä. Täs! I spent a long time waiting for you, Erik. Until? Until I had to move on. Always loyal. Aika tommonen kevyt kuitenkin, loyal, mutta huh? Silti tiiäksä tommonen kylmä. You weren't so loyal when you cut the rope.
I'd cut the rope again, you son of a bitch. Who else made it through? It ain't good. Merwin's gone. Those things. They got Joey. Clarice. What is it? What is he deciding? Nyt miettii pitkä. Clarice was infected. Meinasin ensin oli vaihtoehto, että en ole nähnyt Clarissia. Mm-hmm. Mutta mä ajattelin, että perhana en... She felt her death. One thing I've learned about this place. Dead don't stay that way. Sanoppa vielä toi, sulla katkes lause keski äsken. Okei, juu siis, eli mulla oli vaihtoehtona tossa se, että mä voin valehdella, että mä en oo nähnykään Clarissia. Kyllä. Kuinka päädyit tähän toiseen vaihtoehtoon? Mä on, yritän olla semmonen rehellinen kaveri. No niin. Tämä leviää kuulokkeetkin ihan just. We can't lose the generator. We're blind without it. I need help. Can't let any of those things through. Onhan noilla noi otsalamput tai ohimolamput. They're inside already. Can't let any more in. Pikkusen köpö huumoria kerkesi heittää vielä tässä tilanteessa. Hold the gate. I'll get the generator running. Ja niillä makaa tuo tutkimuspöydällä yksi noista mitä helvettiä? Mhm. Not mind enough. Niinku todella hyvä idea. Hei, otetaan se yksi tähän. Ei se sieltä varmaan ikinä herää. Mikä tuo oli? Nick, what the fuck, man? We need that generator running now, or we're all screwed. Oh shit, mitä käy Nickille? Mitä käy Nickille nyt? Ei mitään. Ei saa käydä. No mä sanoin, jos Eeriko ainut, joka on hengissä tämän homman loputtua, niin lopeta kaiken. Älä nyt puhu tommosia vielä. Se on nimittäin julmaa kehittäjältä, jos se antaa mun tehdä Erikille mitä lystää ja sit se pitää sen hengissä vielä loppuun. No, niin. Mielenkiintoisia, hieman mielenkiintoisia tommosia muutaman sekunnin omituisuuksia nyt tässä välivideossa. Nää kaverit on pahempia kuin viemärirotat, näällä ihmeessä. Any objections? Mitähän se niinku auttoi, että me nojailtiin tohon oveen tommonen 5 minuuttia tossa. Varmasti hirveesti. Come on. There's gotta be something. Wait, yes! Okay, we can aim for the catacombs. We need to go down. Down? In case you missed it, that ain't the way out. It's either that or we die where we stand. Everyone move to the east gate! Tie syvemmälle jontkaa, ai että. Rumia rottia. Jotka lepakoltakin näyttää. Oho. Ai se päätät jotain. Selvä. Oh shit. Oh shit. Vittu mikä päätös hei. Mitähän sä päätit? Polta tää paikka maantasalle. Älä polta tätä paikkaa maantasalle. En mä mitään päättänyt. Nyt antaa kyllä milloin minä saan päättää jotakin. Sä päätät niin hirvittävän huonosti. Nyt on kyllä puolueellista touhua.
mutta sä sait päättää kuraattorille ja se mua vähän ärsytti. Teillä ai niin, totta, side. Totta. Walls, walls, walls. To the balls, to the walls. Ai että kun on adrenaliini on pinnassa, tää onkin niin jännittävää. Oh oh. Oho! Hupsista! What? Mä sain päättää, huomasitko? Achievement unlocked, double tap. Steam antoi achievementin nimeltä double tap. Aika kova. Siinä meni molemmat rasittavat mulukerrat kertalinttuista. Ai että! Sä pidit huolen siitä, että Erik ei ole viimeisenä hengissä, eikä se edes just toisiksi viimeisenä. Eikä tarvi kuunnella niiden mussutusta enää. Se on just näin. Huhhuh. Can you hear that? Blast must have cut us off. We should keep moving. Oli ihan päätös. Pysytkö? Mitäs sulla nyt näkyy? Nyt näkyy joku pimeä kuja. Kamera ajo. Okei, okay, mä oon täällä Salimin ja muitten kanssa. Okei. Okay. Pysytäänkö keskellä vai mennäänkö reunoja pitkin? Mennään reunoja pitkin. Puu! Vutum! Sinne meni Rakel ja Erik. Aika komeesti lähtivät. Ei jäänyt paljon kyllä... Oho! Interesting. Hello again. It's an ambush. My friend is not happy. Yeah, I can see that. What happened up there? Mutta Nick ja tämähän pelaa, Salemi pelaa samaan pussiin. Making me nervous. Totta. Lowering your weapon might help alleviate some of the tension. Diru rosasa fi dimaghu law ma sma'sh el kalam. Can I get a little translation? Tell him to drop his weapon. You're in no position to give orders. No niin, Salemi, käännähän se pistooli kuule sinne. No niin. Ei vitsi. Make a move. I fucking dare you. I feel like our uniforms are getting in the way of what could be a beautiful no relationship. Mä sähvän, shut up! Let's talk about this, dude. Mä näen tästä vaan niinku yhden ratkaisun. Mä biurui! Joo, ei tässä nyt ihan kaikki hengissä lähe. Deal with this shit. Surrender or die! We could use their help. I don't know what to tell you. We could really use their help. Which is the truth? Tosin tähän jo tyyppiin mä en luota pätkääkään. Salee myös ampus ton Dariin. Miksi se menisi hyvin? We have to help each other. It's the only way. No joo, Salimi kyllä, mutta miten päästään sitten Darista eroon? No sitä just tässä mietin. 300 on hyvä. We must get this erittäin hyvä. Why are you standing there? Help! Don't even think about it. Fuck, Jason! The enemy of our enemy is our friend! Move! Come on, man! Right now we need every pair of hands we can get! Salim työnsi päällä. Se on vaikuttanut kyllä mielenkiintoiselle kaverille ihan alusta asti. Suuta kuivaa. Ai mä ajattelin, että se ite jättäytyy jonnekin toiseen. Texas PT on kyllä kaukana kotoa jotenkin koko ajan. Todella kaukana. Mikä sieltä tuli? No niin. Kato, tommonen.
survive the assault. Oliko what? Oliko ne raatokaisia, mitä sieltä tuli? Joo, yöllä kun lapset herättää tarpeeksi monta kertaa, niin meikille alkaa muodostua vähän tommosia piirteitä. Okei. Oho! Noin nopeasti, kun se muuttuu, vai tuleeko sieltä kenties? Eli Texas Pete lähti nyt tonne. Nyt pitää keskittyä, kohta joudutaan valitsemaan. Kyllä, ihan samaa mieltä. Oho! Päästiin Darista ero. Damn! Tää menee kyllä just niin kuin sä toivot. Toistaiseksi joo. Mik hommiin pitää päätä paikallaan. Sieltä tulee Rachel, sano minun sanoni. Ei kun tää on tää nyt, mistä mä Long time no jazz man. Valathu itte. God damn that scary man. Toimiiko? Ei taida. Älähän mitään. Ei toiminut. Oh shit. Miksi se krusifiksi olisi toiminut? Minä tiedän. Oho. Hyvä. Nyt hikoilee kämmenet siellä, veikkaan. Todella. Todella. On. Toi on hei, toi on kriipi toi Valathu. Mä en siis sano ihan samaa. Tuo todella kuumottavan näköinen kaveri. You are not going anywhere, man. Kyllä herkutellaan Darin kohtalolla kyllä nyt. Ei se ihan noin paha jätkä ollut. No ei, ei kyllä. Vaikka yrittikin tappaa jenkkisotilaita niinku kymmeniä kertoja, mutta... No joo, en mä silleen lähde niinku palkkaamaan nyt kumpi puoli tässä on hyvää ja kumpi pahaa, että... Joo, ei parane, ei parane. Peliähän tää vaan. Molemmat on sohimassa toistessa nuotioita tuolla. Nyt on meininki. Mitä sulla näkyy? Näkyykö sulla Texas Pete? Kyllä. Texas Pete varmaan paljon käsiin vänti niskat nurisille. Ihan varmasti. I'm going to fucking cut you fucking head, old man. Sä vissi ohjaat Salimia nyt. Joo, kyllä. Advance. Absolutely advance. Turpa kiinni, eteenpäin. Älä astu mihinkään ansalankaan, Juuk. No ei se huutaminen ainakaan olisi auttanut. Miksi me ollaan koko ajan tämmössä tilanteessa? Mitenkä kovaa sä rämpytät sillä tällä hetkellä? I don't know. Aika sillä lailla kunnolla, jos sen ei kuulu mitään. Shoot, alright, just don't shoot. You're gonna shoot, shoot! What are you waiting for? I've known many men like you before. You know what they are now. Warm dirt.
Didn't realize I was in the company of a fucking war hero. War hero? Far from it. Now, let me tell you what's going to happen next. Mietti hetki. Nyt on tiukka päätös, hei. Aivan varmasti. I would like us to put our differences aside. Salim. If we fight together, we may get through this. What do you say? Give me back my gun. No, no. It's a damn sight better than the alternative. Yes! Stay yes! And keep your eyes open. Hei, kyllähän meillä on nyt chanssi päästä siihen trioon, mistä puhuttiin. Dari ei ole kuvioissa enää. I really feel you, bro. If you'd like, I'll give you a demonstration. Mutta missä on Nick? Tiedä, mutta mitä sä olisit mieltä, jos se olisi seuraavan osan aihe? Se voisi kuule olla. Otetaanhan tämä välivideo tuosta. No niin, kyllä, cliffhanger time. Yes. Palataan seuraavassa osassa. Kiitos kaikille. Sano vaan, kun sulla on siellä juonto tehty, niin sä voit katkaista nauhoituksen, niin mä teen sitten. Näin me tehdään. Kiitoksia kaikille. Plot thickens. Ruumitakin alkaa tulla. Huhhuh. Palataan seuraavassa osassa. Kiitos. Moi!